Se oli painetta. Huomenta. Se olisi penkkipäivä. Ei kuitenkaan ihan normaali sali penkkipäivä. Menossa siis jarruun. Missä se kymppikakkonen on? Täällä. Saatko palattua suoraan? Niin kuin kaikki on nähnyt varmaan sen tuplavideon, niin päivää ennen tupla kuvauspäivää, joka sitten myöhästyi lauantaille. Ja tässä on aika paljon hommia tehty viimeisen parin viikon aikana. Että auto on saatu kasaan, kun ollaan luvattu deadlineen mukaan saada vehkeet nippuun ja kamat kuntoon. Ja mä olin just menossa keskiviikko kotiin, niin mä katsoin niin kuin yöllä saanut kaiken valmiiksi ja lyön vielä kerran käyntiin autoja. Huomaan, että voi jumalauta. Onks muuten kaikki redi? Jakupään kiristinrulla pyrjys rasvat ulos, ettei hirveesti penkkiin mennä sellaiselle, jos se leikkaa kiinni. Ja kattelin, että kello on jotakin 2 ja 3 väliin, niin päätin sitten olla menemättä nukkumaan kokonaan ja valmistelin loppuhommat ja kävin sitten heti aamutuimaan 7. Mä olin puoli 7 jo parkkipaikalla, ottelin paikallisen varansapuljun aukeamista ja sieltä hirveä kiireellä osat kainaloa ja lämätiskis takas tallille ja niputtaa se just ennen penkitystä, joka olisi 9 aamulla. Hyvien ystävien avulla saatiin valmisteltua kaikki siinä aika haipakkaa ja saatiin vehkeet trailerille ja Seppo tietysti puikkomiehenä rahtarina niin toimittamaan auto perille ja tultiin perässä ja kaikki näytti siinä vaiheessa vielä hyvältä. Vaihe päälle. Mun ei tarvitse pumppaa yhtään. Mun tunnelmat oli vähän hektiset. Eli hyvä vipasi, että se kiristinrulla nyt ei oikein futaa ja täytyy hakea uusi. No, se oli painetta. Semmonen pierä sellaisen VP hieno tötterä. Saada semmonen hyvä perusmappi ja jonkunlainen autopainekartta kondikseen ja katsoa sit mihin rahkeet riittää ja jos tarvii muuttaa jotain, että kunhan se saa vaan toimimaan. Tosiaan penkin jälkeen niin pitäisi heti lähteä Malmin lentokentälle vähän suttuttaa.
Täällä on sellainen tilanne, että tää ahtaa niin paljon kuin tää ei paska jakaa. Hiilikuitus Matis. Tää ahtaa tosiaan niin paljon kuin tää jakaa tää laite. Täällä on nyt joku ahtopaineen säädössä joku pieni häikki. Käännetään nää liittimet ja katsotaan sitten, että rupeeko toimii. Siellä oli 0,7 bar jousia. Joka tapauksessa se löi boost cutin päälle, kun siellä oli yli 2 kiloa painetta. Ja tää satoi alas millään tavalla, koska toi meidän ihana solenoidi oli jollain tavalla sitten laittanut vähän vastaan. Saatiin tietysti tässä vaiheessa otettu vekeä se solenoidi, jonka jälkeen ahtopainet pysyi jollain tavalla kurissa. Joka tietysti aika suhteellinen käsite, koska se ahto on joka tapauksessa aika paljon enemmän kuin se 0,7. Mä totesin siinä vaiheessa jo, että se johtuu joko liian pienestä portista tai siitä, että portin lähtö on ei niin hyödyllisessä paikkaa, että se pystyisi poistamaan niin paljon pakokasvuenergiaa sieltä pois, että se ahtaisi vähemmän. Tässä on meidän luottomies ja dynoseppä Sami Keinänen, jonka ilme ei värähdä ikinä, paitsi tilanteessa, jossa käy näin. Pääseeköhän tää vaan vibaa jotenkin? Ei tää on kyllä niin jäykkää, ettei tää... Kadottaaks se signaali? 2 hammasta kadotti, sen takia se paukutti varmaan 2 kertaa. Joka tapauksessa huomattiin tuon toimivan aika epäloogisesti, niin kuin Keynes ilmeisesti näkyy. Noin mediaanissa niin se kiersi noin 6 tonnia ja sitten se joka kerta antoi misfirea ja sieltä tuli sen verran häiriö, että jopa noin tietokoneet auton ulkopuolelle, jotka ei niin kuin ollut millään tavalla piuhojen välityksellä niin kuin autossa, niin nekin sammuili sitten vetojen mittaan. Ja aika lailla samassa kohtaa se aina pätkäsi. Eka yritettiin hakea tuota anturin etäisyyttä hammaskehään niin kohdalleen ja pätki. Joka tapauksessa saatiin vähän paranneen, mutta siinä oli aika paljon ideoita, mitä vaikka kaikkia voisi ollut viassa. Ja tulpa johtui muun muassa, tutkittiin. Tää on muuten kuuma. Tää on normaalinen. Täältähän se kuuma menee eniten, kun täällä ei ole sukkaa ollenkaan. Mikä se kohta on, mikä noja, onko tää kohta, mikä on halki? Oho. Nojaako se siihen pakopesään? Tää saattaa nojaa pakopesään. Olisiko niissä vastuksissa niin paljon eroja, että se siitä johtuu sitä tulpista. Me käytiin vaihtaa tulpat tuossa välissä vielä. Kävin taas paikallisen varausliikkeessä ostaa helvetin kalliit tulpat, ja jotka ei sitten tietysti auttanut yhtään mitään. Tässä ei tämä näyttää nyt oikein futa. Mitä tämä sanoo? Miten tätä tämmöistä luetaan, kun tässä on puolikkaat digi... Noin. Sata tyyli on vahvaa. Numerot. 1,8. Kilo-ongia. Noniin, nyt on parempi. Kokeilet sen kaa? No ne ei edes mene lähellä tahdinta. Huomaa kokeilla jos haluaa. Kokeillaan. Vaikka et sä haluaisikaan. No 1,5 kilo-ongia. Mm.
yritettiin varmaan tässä 3 tuntia ja sitten 4 tuntia ihmetellä sitä sytkävikaa tässä. Ja välillä se kiersi vähän enemmän ja välillä vähän vähemmän. Nyt yleisesti ottaen niin noin tommosia pieniä yksityiskohtia, kuten sytkäongelmaa tai muuta olennaista, niin voi sanoa, että tässä vaiheessa näytti kaikki aika lupaavalta kuitenkin loppupeleissä. Että ei niinku ollut sinänsä niinku mekaanisia ongelmia, mitä yllättäen hyvin toimi kaikki kytkimet ja kytkimen painelaakirin himmaukset. Ja oikeastaan koko voimasiirto ja tekniikka pelasi niin kuin piti. Luonteeltaan aika hyvin heräävä laite siinä mielessä, että jos saisi vaan sen ahtopaino-ohjauksen kondikseen, niin ihan soiva laite.